vaan kaikille, täällä on Kasper. Ekana videona ois Nerfsota Deathmatchia 1 vastaan 1. Ready, set, go! Ekana mä lähden katsomaan, tuleeko Luka tuolta aukiolta yhdestä salareitistä. Kun Luka ei tullut sieltä aukiolta, niin mä päätin lähteä toisen suuntaan kohti roskiksia, minne yhden meidän toisen kaverin piti mennä. Kun sitä kaveri ei näkynyt tässä roskiksilla, mä lähdin kohti portaita ja menisin mennä niitä ylös, jotta näkisin tarkemmin, missä muut on. Okei, mä näen Lukan, joten mä yritän saada sen ammuttua, mutta se on aika vaikeeta, koska hän on niin kaukana. Onks Juha kuollut? Se meidän kaveri kuoli, koska Luka sai sen ammuttua. Okei, mä näen, että Luka lähtee kiipeämään tikapuit ylös, joten mä yritän saada sen ammuttua tähän johonkin väliin. Se lees pitkälle. Ei tässä uskalla ampua, kun sun... Okei, Luka on nyt katolla. Okei, Luka tuli alas katolta, joten mä saatan saada sen nyt ammuttua. Luka lähtee juoksuun, okei. Lähellä käy, mutta en ihan osunut. Nyt lähden juoksemaan, jos pääsisin etenemään. Se on hyvä paikka. Kuka se on? Olin liian hidas. Näin jo kun Luka lähti juoksemaan portaitalossa. En enää mitenkään voin saada häntä kiinni. Tähtään Luka, mutta hän on liian kaukana ja puskan takana. En voinut mitenkään osua. Lähden juoksemaan, mutta taas kerran olin liian hidas. Ei sisään saa mennä. Mietin lähdenkö Lukan perään, mutta tein sen päätöksen, että se ei ole järkevää. On. Mut oi on hiljaa. Menen tähystämään portaalle, jos Luka sattuisi tulemaan roskisten luota, mutta häntä ei näy sielläkään. Sieltähän se Luka nyt taas tulee. Minun on hankittava suojaa, jotta hän ei saa ammuttua minua. Luka tekee virheen siinä, että lähtee kiipeämään portaita, mutta olin tyhmä enkä käyttänyt tilaisuutta hyväkseni. Juha, älä. Ei se ole hirveän reilua, jos se saa. Väittelen muiden kanssa siitä, että saako pelistä pois pudonnut pelaaja viedä vastustajalleni ammuksia vai ei. Pitääks Lukan tappaa sut uudelleen, Juho? Okei, se menee ehkä. Tää on tosi varovaista tää pelaaminen täällä. Yritän päästä lähemmäs, mutta Lukalla on etulyöntiasema siinä, että hän on korkeammalla. Menen taaemmas, jotta saisi Lukan haukuteltua alas.
Okei, mietin, että saatan saada nyt tilaisuuden. Kyllä, Luka tippuu. Alan ampumaan. Osuko. Täydellistä. Luka tekee virheen ja alkaa lataamaan, eikä juokse karkuun. Kitti.